Maaston ja sään vaikutus työhön ja työn kuormitus ja sen hallinta. Päivän oikea suunnittelu on erittäin tärkeää. Ja yksi suunnittelussa huomioitava tekijä on hyvät reitit, mitä pitkin kuljetaan. Valitse mieluummin pitkä kuin suora reitti, koska yleensä kaadettujen puiden alla on muokkausmonttuja. Samoin pusikot kannattaa välttää ja kiertää. Aina kun kuljetaan raivaussahan kanssa, on hyvä pitää kummastakin kahvasta kiinni. Kivikoissa vain vauhdin hidastaminen tuo lisää turvallisuutta. Käytä polkuja aina kun on mahdollista. Liiallinen kiire voi johtaa uupumiseen. Muista riittävät tauot ja sovi jo päivän aluksi säännöllisistä tauoista monenkaan aikaa niitä pidetään. Metsätyö vaatii opiskelua ja työ on paras oppi siihen.